nokkelaa, herra Vierelä. Kuule, se vasta hauskaa onkin. Tarvitaan vain hattu, viitta ja kulissit. No, missäs ne parrasvalot loistavat? Kuusa! Olen täällä, Kuusa! Löysin sinut. Kiitos minun hyvän nenäni. Mikä on sinun lempihajusi? Kananmuna. Entä mikä on kauhein haju ikinä? Homejuusto. Hyi! Pekka teki kovasti töitä uudessa satamassa. Toisinaan hän tapasi Tuomas veturin. Hyvin tehty, Pekka. Herra päätarkastaja on meihin kovin tyytyväinen. Hei, jätätkää, lennä kovaa! Se oli Firenze, Italia vuonna 1503. Tulimme tapaamaan Kleopatraa. Benni, tule mukaan meripelastuskeskukseen. Elvis, auta palomestari terästettä. Asia selvä. Huomenta. Jännittääkö? Kyllä, tämä on minulle tosi iso askel. No, tärkeille henkilöille varattu vaunu. Hei Franklin, oletko valmiina Hanhen gekkokisaan? Jep, ja valmiina voittamaan myös. Älä ole niin varma. Minä opiskelin ihan koko tunnin. Opiskelit? Minä lainasin kirjastosta suuren gekkokirjan. Olet turvassa! Miiru! Seis! Mitä sinä olet tehnyt muumipeikolle? Olen tässä. Missä? Tässä. Kuka olet ja missä poikani on? Isä. En ole sinun isäsi. Eikös näytteleminen olekin nokkelaa, herra Vierelä? Kuule, se vasta hauskaa onkin. Tarvitaan vain hattu, viitta ja kulissit.